Rannalla. Anteeksi, onko tässä hyvä paikka istua? Kyllä. Täällä on rauhallista ja tosi mukavaa. Voinko laittaa pyyhkeeni viereesi? Totta kai. Tässä on paljon tilaa. Onko vesi tänään lämmintä? Kyllä. Se tuntuu tosi miellyttävältä. Onko voimakkaita aaltoja? Ei, meri on tänään hyvin rauhallinen. Saako täällä uida? Kyllä, uimalue on juuri tässä. Tiedätkö, onko täällä medusoja? Ei, tänään ei ole nähty. Voinko jättää tavarani tähän? Kyllä, voin vartioida niitä hetken. Onko suihku lähellä? Kyllä, yksi on dyynien takana. Onko hiekka täällä pehmeää? Kyllä, se on hienoa ja puhdasta. Onko sinulla aurinkovoidetta? Kyllä, voin antaa sinulle vähän. Saako olla kauempana takana? Kyllä, siellä on vapaa alue. Onko varjoisia paikkoja? Kyllä, siellä suurten aurinkovarjojen alla. Voiko täältä ostaa ruokaa? Kyllä, tuo pikku kioski myy välipaloja. Onko ranta täynnä ihmisiä? Kyllä, mutta silti on rauhallista. Onko täällä hengenpelastajia? Kyllä, tornissa edessä on aina joku leirintäalueella. Anteeksi, tiedätkö, saako täällä telttailla? Kyllä, tämä alue on tarkoitettu teltoille. Onko maa tässä hyvä teltalle? Kyllä, se on tasainen eikä kova. Onko tässä lähellä vettä? Kyllä, hana on polun takana. Mistä löydän pesutilat täältä? Ne ovat rakennuksessa puiden vieressä. Ovatko suihkut puhtaat? Kyllä, ne siivotaan usein. Saanko tehdä pienen nuotion? Ei, nuotio on vain grillipaikoilla. Missä ovat grillipaikat? Tuolla ison kentän luona. Onko yöllä rauhallista? Kyllä, useimmat pitävät hiljaisen ajan. Onko sähköä saatavilla? Kyllä, takana on pistorasioita. Voinko ladata puhelimen? Kyllä, se onnistuu hyvin. Onko järvelle pitkä matka? Ei, lyhyt kävely riittää. Saako siellä uida? Kyllä, uinti on sallittua. Onko täällä pieni kauppa? Kyllä, portilla on ruokakauppaa. Saanko ostaa leipää siellä? Kyllä, aamulla on tuoretta. Missä ilmoittaudun? Mökissä parkkipaikan vieressä. Stadionilla. Anteeksi, onko tämä paikka vapaa? Kyllä, voit istua tähän. Oletko odottanut peliä kauan? Kyllä, olen odottanut koko päivän. Näetkö hyvin täältä? Kyllä, näkymä on todella selkeä. Onko tunnelma tänään erityisen kova? Kyllä, fanit ovat tosi innokkaita. Saanko laittaa juomani tähän? Kyllä, laita se istuimesi viereen. Tiedätkö, missä WC-OCTJ ovat? Kyllä, ne ovat lohkon takana vasemmalla. Onko stadionilla fanikauppa? Kyllä, heti sisäänkäynnin takana. Voiko sieltä ostaa huiveja? Kyllä, siellä on paljon fanituotteita. Tuleeko pelistä tänään jännittävä? Kyllä, molemmat joukkueet ovat vahvoja. Onko sinulla suosikkijoukkue? Kyllä, kannatan kotijoukkuetta. Tiedätkö hyvän paikan kuville? Kyllä, ylhäällä lohkon reunassa on hyvä. Onko lattia täällä liukas? Ei, se on hyvin turvattu. Saanko nousta hetkeksi? Kyllä, ei haittaa. Alkaako tauko pian? Kyllä, sen pitäisi alkaa kohta. Voinko ostaa ruokaa tästä? Kyllä, ulkona kojulla on välipaloja. Onko vaikea päästä ulos pelin jälkeen? Ei, jos odottaa hetken, se sujuu. Matkatoimistossa. Anteeksi, voisitteko auttaa minua löytämään loman? Totta kai. Kerro vain, mitä etsit. Onko teillä kauniita kohteita meren äärellä?
Kyllä, meillä on monta paikkaa hiekkarannoilla. Onko sää siellä miellyttävä? Usein hyvin leuto ja aurinkoinen. Onko myös rauhallisia kohteita? Kyllä, löytyy hiljaisia paikkoja ilman suurta vilinää. Voinko varata matkan hotellin kanssa? Kyllä, tarjoamme valmiita paketteja. Onko tarjouksia lyhyille matkoille? Kyllä, meillä on joustavia vaihtoehtoja. Voitteko näyttää kuvia kohteista? Kyllä, näet esimerkkejä tältä näytöltä. Voimmeko jatkaa neuvontaa myöhemmin? Toki, voit tulla milloin vain takaisin. Onko tietoa aktiviteeteista paikan päällä? Kyllä, monissa kohteissa on retkiä ja kierroksia. Voinko valita matkan aamiaisella? Kyllä, useat hotellit tarjoavat aamiaisen. Miten löydän parhaan alueen? Mieti, haluatko luontoa, kaupunkia vai merta? Voitteko antaa suosituksen? Tämä paikka on suosittu ja rauhallinen. Tarvitsenko jotain varausta varten? Et, vain nimesi ja yhteystietosi. Voinko päättää myöhemmin? Kyllä, ota rauhassa aikaa. Missä voin maksaa, kun varaan? Suoraan täällä tiskillä. Pesulassa. Anteeksi, tiedätkö miten tämä kone toimii? Kyllä, laita pyykit sisään ja sulje luukku. Mihin laitan pesuaineen? Ylhäällä on pieni lokero rummun yläpuolella. Tarvitsenko täällä erikoiskolikoita? Et, tavalliset kolikot riittävät. Onko täällä myös kuivausrumpu? Kyllä, kuivausrummut ovat vasemmassa nurkassa. Onko kuivausrumpu voimakas? Kyllä, se kuivaa vaatteet melko nopeasti. Missä voin istua? Tuolla edessä on muutama tuoli. Voinko käväistä ulkona pesun aikana? Kyllä, monet tekevät niin. Onko pyykkini turvassa? Kyllä, täällä ihmiset katsovat toistensa perään. Saako täältä pesuainetta? Kyllä, oven vieressä automaatti myy sitä. Kannattaako vaalea pyykki erotella? Kyllä, se on aina parempi. Onko vesi tarpeeksi lämmintä? Kyllä, kone säätää lämpötilan itse. Voinko pysäyttää koneen, jos unohdan jotain? Kyllä, heti alussa se vielä onnistuu. Minne voin laskea laukkuni? Vieressäsi on pieni pöytä. Onko täällä yleensä näin hiljaista? Kyllä, monet odottavat ja lukevat vain. Missä maksan kuivausrummusta? Suoraan laitteeseen kolikoilla. Bussissa. Anteeksi, onko tämä paikka vapaa? Kyllä, voit istua tähän. Meneekö tämä bussi keskustaan? Kyllä, se pysähtyy suoraan siellä. Onko täällä aina näin täyttä? Usein, varsinkin iltapäivällä. Tiedätkö, onko bussilla monta pysäkkiä? Kyllä, se pysähtyy monessa paikassa. Voinko leimata lippuni täällä? Kyllä, leimauslaite on oven vieressä. Saanko jättää reppuni tähän? Kyllä, laita se jalkojesi väliin. Tuleeko kuulutus seuraavasta pysäkistä? Kyllä, kuulutus kuuluu hyvin. Miten tunnistan oman pysäkin? Nimi näkyy näytöllä. Onko hyvä paikka jäädä pois? Parasta on poistua etuoven kautta. Onko matka yleensä rauhallinen? Kyllä, reitti on miellyttävä. Voinko kysyä täältä neuvoa? Kyllä, matkustajat auttavat mielellään. Onko kuljettaja ystävällinen? Kyllä, hän on aina avulias. Saanko seistä hetken? Saat, tartu vain kahvaan. Tarkastetaanko lippuja usein? Joskus tarkastajat tulevat kyytiin. Olemmeko pian keskustassa? Kyllä, perillä ollaan ihan kohta. Odotushuoneessa. Anteeksi, tiedätkö pitääkö täällä odottaa kauan?
Ei, usein se sujuu melko nopeasti. Oletko myös seuraavalla vuorolla? Kyllä, odotan myös kutsuani. Onko täällä aina näin hiljaista? Kyllä, ihmiset puhuvat yleensä hiljaa. Saanko juoda juomani täällä? Kyllä, se on sallittua. Onko täällä lehtiä? Kyllä, pienellä pöydällä edessä. Ovatko ne uusia lehtiä? Kyllä, niitä vaihdetaan usein. Tiedätkö, missä WC on? Kyllä, käytävää pitkin vasemmalle. Voinko soittaa hetken? Kyllä, mutta hiljaa. Huudetaanko nimi täällä kovaa? Ei, näyttö näyttää numerot. Pitääkö korttini olla valmiina? Kyllä, se auttaa myöhemmin. Tuleeko henkilökuntaa pian? Kyllä, he käyvät säännöllisesti. Saanko avata ikkunan hetkeksi? Kyllä, ikkuna aukeaa. Onko odotushuone iso? Kyllä, istumapaikkoja on paljon. Oletko istunut täällä kauan? En. Vasta pienen hetken. Tiedätkö, miten se etenee? Kyllä, kutsun jälkeen mennään suoraan huoneeseen. Kirpputorilla. Anteeksi, kuinka paljon tämä esine maksaa? Se on tosi halpa. Voit ottaa sen käteesi. Onko se vielä hyvässä kunnossa? Kyllä, sitä on tuskin käytetty. Voinko vähän tinkiä? Kyllä, pieni alennus on mahdollinen. Onko sinulla myös samankaltaisia tavaroita? Kyllä, tuolla takana on lisää esineitä. Onko tämä ainut kappale? Kyllä, minulla on vain tämä. Saanko kokeilla sitä hetken? Kyllä, kokeile rauhassa. Onko sinulla myös vaatteita? Kyllä, toisella pöydällä on joitakin. Ovatko vaatteet puhtaita? Kyllä, ne on juuri pesty. Mistä löydän kirjat? Tuolla sinisellä huovalla. Onko teillä lastenkirjoja? Kyllä, muutama on ihan edessä. Voinko maksaa kortilla? Ei, täällä käy vain käteinen. Onko sinulla pussia? Kyllä, annan sinulle mielelläni yhden. Tuleeko tänne paljon väkeä? Kyllä, varsinkin aamulla. Voinko palata myöhemmin katsomaan? Kyllä, olen täällä vielä pitkään. Onko uloskäynti helppo löytää? Kyllä, seuraa vain pääpolkua. Koulun edessä. Anteeksi, tiedätkö, onko sisäänkäynti jo auki? Kyllä, ovet ovat jo auki. Tuleeko tänne monta lasta samaan aikaan? Kyllä, juuri ennen alkua tulee ruuhkaa. Onko tämä oikea ovi uusille oppilaille? Kyllä, uudet oppilaat menevät myös tästä. Onko täällä luokkien kartta? Kyllä, sisällä on iso opaskartta. Tiedätkö, missä kirjavarasto on? Kyllä, heti alakerrassa vasemmalla. Voiko sieltä ostaa myös vihkoja? Kyllä, perustarvikkeita löytyy myös sieltä. Saako tässä odottaa? Kyllä, monet odottavat tässä ystäviä. Onko pyörille turvallinen paikka? Kyllä, pyöräteline on aidan vieressä. Saavatko vanhemmat tulla hetkeksi sisään? Kyllä, mutta vain etuosaan. Onko täällä joskus valvontaa? Kyllä, opettaja käy täällä säännöllisesti. Onko tämä alue aina näin meluisa? Kyllä, aamulla monet lapset ovat innoissaan. Tiedätkö, missä uusi luokka kokoontuu? Kyllä, pääovella edessä. Voiko täältä kysyä reittiä joltain? Kyllä, kanslia auttaa mielellään. Onko ulkona taukopaikkoja? Kyllä, koulun takana on iso piha. Saanko odottaa siellä jo? Ei, vasta tunnin alettua sinne saa mennä. Juomamyymälässä. Anteeksi, mistä löydän kivennäisveden? Vesi on heti edessä, ensimmäisessä käytävässä. Onko teillä myös vettä
Ilman hiilihappoa. Kyllä, se on ihan poreveden vieressä. Mistä löydän mehun? Mehut ovat viereisessä käytävässä. Onko teillä myös tuoreita mehusekoituksia? Kyllä, kylmähyllyssä on useita makuja. Onko teillä kofeiinittomia juomia? Kyllä, tuolla takana on joitakin. Missä ovat isot pullot? Ne ovat alhaalla hyllyssä. Onko pieniä pulloja mukaan otettavaksi? Kyllä, heti kassalla edessä. Onko teillä juomia lasipulloissa? Kyllä, oikealla puolella. Mihin palautan tyhjät pullot? Panttiautomaatti on sisäänkäynnin luona. Toimiiko automaatti hyvin? Kyllä, se hyväksyy melkein kaiken. Onko teillä myös laatikoita? Kyllä, täysiä ja tyhjiä laatikoita on perällä. Mistä löydän teejuomat? Ne ovat limujen vieressä. Onko teillä myös jotain lämmintä? Kyllä, kuumat juomat ovat pienessä hyllyssä edessä. Voinko maksaa kortilla? Kyllä, se onnistuu. Missä on uloskäynti? Tuolla vasemmalla ovesta läpi.